Täällä meillä on alkamassa Stealth Series Arctic 5 pelikuulokkeen unboxaus ja lähdetään avaa pakettiin. Joo, paketin sisältä löytyy tämmönen toinen paketti ja lähdetään availemaan. Joo, täältä saatiin toi paketti auki ja siellä on kuulokkeet ja piuhat ja sun muut. Ja sitten tuli joku tommonen läpyskä, mitä vielä ohjeet olisiko. Joo, ja siinä meillä on noin itse kuulokkeet ja ylhäällä on tämmönen muovinen panta ja sitten sisäpuolella on tämmönen pehmeä panta. Sitten itse läpät on tämmöset kääntyvät. Noin ikkäästi. Sitten täällä vasemmalla puolella on sitten piuhojen liitännät ja volumen säätö ja mikrofonit ja sun muut. Nämä on yllättävän mukavan tuntuiset päässä, että et. Varmaan niinku puolet kevyemmät kuin vanhat, että joo, siinä on toi piuhahässäkkä, lähdetään avaa siitä. Joo, tässä meillä on nämä mukana tulleet johdot. Ensimmäisenä on tämmönen volumen säätö, vai onko tää nyt mikrofoni säätö, joku hässäkkä, nappula. Ja sit tossa on joku toinen kaapeli, millä ilmeisesti jatketaan tuolla koneeseen tai kuulokkeeseen jotain sinne päin. Ja sit vaihtoehtoisesti sitten saa tuommoisella laitettua ilmeisesti konsoleihin sun muihin tai puhelimeen tai jotain. Joo, sitten lähdetään ottaa läpyttimistä näitä muoveja pois. Ja ensimmäinen. Joo, eli tää kapula on joku USB-chatti, mikseri, joku hässäkkä, että taitaa sinne päin. Sitten siinä on vielä tossa mikrofonin. Mikrofonin päässä on vielä valo tuolla ja sitten tässä kuulokkeiden ympärillä on valaistus ja tai mikä ledi valohässäkkä. Nyt katsellaan niitä valoja sitten kun saadaan tuonne kiinni. Ja joo. Tuossa meillä nähdään noin, miten nämä piuhat on sitten asennettu. Sitten lähdetään tuonne koneelle katsoa sitä softaa ja katsellaan noin valot vielä. Joo, tuolla meillä toi kapula tuolla ja tässä on itse kuulokkeet ja aika hemmetin pitkä piuha on, että siitä ei ainakaan voi valittaa. Että lähdetään asentaa softaa. Joo, täällä meillä on tää kuulokkeen softa ja siellä meillä on 7.1 DTS-äänet päällä ja täällä on valikkoa joka lähtöön ja tämmönen. Joo, täällä on näitä kuulokkeiden värihässäköitä ja pystyy muuttelemaan täältä. Ja sitten ne saman tien muuttuu täällä ja
Joo, nyt ollaan tuossa testailtu 10 minuuttia noita kuulokkeita, niin hemmetin hyvä ääni, musiikki soi hyvin, peliäänet, helmeet, DTS-ääni tekee siitä peliäänestä paljon paremmat ja näin poispäin. Kevyet, mukavat päässä ja tuommoista, niin tämmönen unboxing-video. Kiitos kun katsoit ja se on moro.